kulta-aika oli siinä 80-90-luvun välillä varmaan myymäläautollakin. Ja autoja ei pidetty kuin 5 vuotta, silloin kun sai kaikenlaiset valtiotuki, kunnat tuki, kaikenlaista tukkeessa. Mutta se oli, että se muuttui se myymälätyypit semmoiseksi, että mukaan ei ennen niin myymäläauto ei sopina ennen niihin liikeideaan eikä imagoon ja sillä tavalla ne on hävinneet pois. No normaali työpäivä on 5:30 soipi kello, 6 aikaa lähden kotoa, 5 yli ollaan täällä varastolla ja siitä ne aamutoimet alkaa sitten, kahvit keitetään ja maitoautot tullaan ja sitä myöten tullaan muut tavara-autot, leipäautot ja 8:30 on suurin piirtein pysäkit arkipäivinä, lauantaina on sitten jo 5:07. Siitä se lähtö ja sitten illassa tehdään niin pitkään kun tarvitsee. Kesällä on myöhempään mennyt, tänäkin kesänä on 5:08 kun olin kotona, että se on niin kuin pisintä. Sille välille mennään. Alun perin tämä ala rupesi kiinnostamaan. Menin naimisiin vuonna 1966 vaimon kanssa ja hän oli kauppa-auton apulaisena tuolla semmoisessa paikassa kuin Tuusniemellä, osuusliike Uurtajassa. Siinä rupesi niin mieltä tekemään, että tuo voisi olla semmoinen mukava ammatti, mutta sitten siellä oli paikat täynnä siellä Tuusniemellä ja ei ollut paikkoja auki. Mutta sitten ilmestyi tuonne osuusliike Raja-Karjalan Nurmekseen paikka, kauppa-auto tai myymäläauton hoitajan kuljettajan paikka ja pantiin sinne hakemukset ja meidät hyväksyttiin ja 1.3.67 otettiin paikka vastaan ja siitä lähtien sitä on tullut tehtyä. No oma yritys tuli sitten ajankohtaisesti, kun täällä osuusliikkeet rupesivat vähentämään autojaan poikkeen ja ne muuttelivat niitä myymälätyyppiä ja minkä näköisiä, kaiken näköiseksi. Ja se ei olevina niin kuin kuuluna ennen siihen heidän kauppa-imagonsa tämmöinen kuin myymäläauto ollenkaan. Ja ne rupesivat sitten niin kuin Mikkelissäkin tarjoamaan, jos ostettaisiin ja lähdettäisiin jatkamaan. Ja sitten siinä sitten olikin vähän miettimistä, että työpaikka kyllä on, mutta kannattaako sitä ottaa, kun kuitenkin kalusto oli jo silloin niin, että ei ollut enää ihan uutta. Ja minkälaisella porukalla rupeaa, meitäkin oli 3-4 henkeä oli silloin e-liikkeelle, että kenen kanssa sitä rupeaa yrittämään sitä hommaa. No sitten löytyi se kaveri tästä, Matti Haikonen, ja me sitten uskallettiin ruveta ja me ostettiin ne 2 autoa silloin e-liikkeeltä ja vuonna 1992. No siitä lähtien sitten on pyöritty. Sinne historiaan hävisi kello 7 uutiset. Oikein mukavaa ja mieluista lauantaita, elokuusta sellaista aamua. Toivottavasti näitä kivoja unia kivoista asioista. Minä olen Jouni Kirvesmies ja kuuntelet lauantaista Etelä-Savon radion aamulähetystä. Muistatko muuten sen viimeisen bossikan, joka siellä kadulla silloin joskus aikoinaan liikuskeli? Nyt pääset Tapio Rautavaaran kanssa muistelemaan tarinaa tästä viimeisestä bossikasta. On bossikoista viimeinen ja tiedän, ettei enää voi kanssa pensaa. Tällä hetkellä tullut semmoinen vuosittain varmaan semmoinen 33-4 tuhatta kilometriä. Että kyllähän ne linjat olluna suurin piirtein samoa 38 vuotta kun laskisi siitä, niin kyllä sitä aika pitkä pötky jo kerkii tulemaan.
Sehän se on, kun tämä haja-asutusalue on, että se tulee sitä ajoa tulla liian paljon, että koska ajollahan ei hanke, että se pitäisi pystyä kilometrit pääsemään alta 100 kilometriä huomattavasti, niin sitten jää sitä myyntiaikaa, eikä tulisi hukka-ajoa. Mutta kun täällä on semmoinen, kun Mikkelin ympäristössä on saaristossa, ajetaan, niin kun mennään saareen, niin sieltä kun et pääse ympäri, kun tulee jälkeen myöten takaisin. Se on kauranryyni, suolakeksi ja suola. Niin. Raksut kissoille 2. Niin, 2. Joo. Mieluummin lihaa. Lihaa maksaa porkkana. No näissä on juosta. Mitähän näet muuta? Niitä kahdenlaisia vai yhdenlaisia? Ei joku tätä tuksua yhdenlaista vai? No laittaa niitä koko paketti. Koko paketti. Me ollaan kovia syömään suolaa. Kyllä se melkein tietää, ne vakioasiakkaansa melkein aamusella sen tietää ja päivittäin tietää, että kuka tulee. No sitten tietysti jos joku puuttuu, niin kyllä se sitten vaikuttaa jo aina sen verran, että silloin tuntuu, että nyt ei tämä päivä mene niin kuin olisi pitänyt mennä. Ja kun varraa kuitenkin aina tavarat sitä myöten, niin siinä pieniä pettymyksiä tulee, mutta ei siinä sillä tavalla niin suurta eroa ole. Tosissaan vakioasiakkaat ne melkein tietää, että tai sitten jos ei rupea tulemaan, sitten pitää mennä katsomaan, että onko jotakin hämminkiä, että ne on kyllä ne uskollisia ne vakioasiakkaat. Kyllä minä muistan, kun meidän äitolla, se on ollut jo 5 vuotta hauvassa melkein, ja se läksi käymään silloin, ja onko se yksi vai mies vai onko ne 2 sitä ennen sitten, ja tämä ajoi silloin, ja nyt tämä on aina jo toisen mukomaan. Että tämä on aina hirmu pitkä ja hyvä mies. Katos, tässä oli ennen 3 autoa kiersi viikossa kuule, ja en mä tiedä asiakkaat on, mutta ne on hävinnyt pois. On tässä joskus aina kesäaikaa, niin, mutta harvoin on niin. Paljon ei ole ketään muuta kuin minä yksin. No kesäasiakasta löytyy kaiken ikäistä, että kyllähän siellä nuorempiakin on, mutta ei hirveän paljon ennen semmoista niin kuin nuortakaan väkeä tuolla mökkilöillä ole. Tässä oli joku buumivuodet, oli sanotaanko 7-8 vuotta sitten, saattoi olla enemmän, niin että silloin tuntui, että silloin oli enemmän niin kuin lapsiperheitä niin kuin minun niin asiakkaina tuolla maakunnissa. Ja kyllä sen ymmärtää sitten, että siinä vaiheessa kun lapset kasvaa isommaksi, että ei ne ennen vanhempien mukana aina sinne mökille ole lähdössäkään, niille tulee ne omat ja sitten joutuu joku toisella 10 ja sitten mennään jo kesätöihin ja kaikkea semmoiseen. Mutta ennen vanhaan oli tosissaan, että ne oli sen 4-5 viikkoa, kun ne oli siellä, niin se oli koko perhe siellä lomalla, että silloin enemmän niitä silloin oli ihan tämmöistä pienempää tai semmoista kouluikäistä. Vieläkin ja pihanurmikon ja kukkamaan ja lehmihan ja pientarella mansikat ja pihapuussa pienet omenut. Ja siihen tässä on pyrittynä, että ajetaan niitä pihakäyntiä. Kun nyt sitten on taas semmoisia paikkoja vielä, että se vanhoja asuu, mutta tiet on niin huono, että sinne ei yksinkertaisesti pääse, niin se ihan harmittaa, että mielellään ajaisi. Koska meillä sitä aikaa kuitenkin tällä hetkellä on sen verran, että siinä voi käydä ja se on ainakin sitten varmuuden tiet, että sieltä saa asiakkaita. Ei kyllä ihan sekaisin kaikki. Kyllä se meni vähän toi. Hävisinkö minä tässä nyt? Hävisit kyllä toi. Vähän niin paljon rahaa kuin normaalisti. Ja saada samalla heti ennen kuin töihin. Mä soitan, että en mä tuukaan töihin. Mä oon nyt kipeä, en mä kenetkään tulemaan. Niin, tää lauantai on hyvä päivä, että silloin saa viikonvaihteeksi kaikki. Niin Joo, mitä tarvii. Palvelu pelaa meillä. Siitä nyt saa melkein mitä meikäläinen tarvii. No, vähän ruokaa ja tupakkaa, piippumiehiä. Onhan tietysti voi olla himpun kalliimmalta, mutta hän kannattaa maitopurkkia tai kirkolta hakemaan. Sehän tulee vielä kalliimmaksi. Sehän on luonnon juttu. Tässä on hirviä paljon, nyt kulut on suuret. Toista kun kuluttaa tässä, kun mennään kauppoihin johonkin. Itse asiassa minä olen saanut tästä erinomaisen palvelun, kun tämä on tämmöinen vanha, niin kuin sanon, vanha perinne. Minun isäni on asunut tuossa mökissä, lähtenyt sitä vuonna 1990 pois ja käynyt koko loppuikänsä kauppa-autolla. Ja
Vielä semmoisen kerron tässä, että kun vihreätä norttia ei kuulemma sen jälkeen tarvinnut kauppa-autossa kuljettaa, kun isäni kuoli. Se oli ainoa vihreä nortin ostaja tällä kylällä. Tämä on toimittanut tänne saunan kiukaasta alkaen ja varmaan noita rehusäkkiäkin jossain vaiheessa tälle kylälle tuonut. Tämä on minun kauppa. Kerran viikossa, joka lauantai minä olen tässä aina. Nämä on niin säilyviä nämä tuotteet, maitotuotteet, että mulle riittää viikoksi, kun saa kylmänä heti tuonne jääkaappiin, niin se on niin sillä tavalla riittää aina. Vähemmän joskuskin tulee tuossa käytyä, mutta tässä nyt yleensä se joka viikko, joka lauantai on aamuisin. Tällaiselle vanhemmalle ihmiselle, niin tämä on, ja toiseksi tässä voi käyttää sitä pankkikorttiakin, niin ei ole mitään puhuttu. Joskus saa ottaa, käy niin kuin pankissakin tässä samalla. Siellä on lista jo kassissa ja rahapussi, niin kaikki käy, ei muuta kuin tässä vaan rupeaa menemään sitten vaan. Kyllä toivoo, että jatkuu vaan tämä tällainen palvelu. Onko se ollakin oikein mopo? Sulla on noin jo ylhäällä on. Mikä? Onko se kresentti? No mikä? Se on Solifer Export. Joo, ja se on niin kuin vähän parempi kuin vehe. On, niin, kato sitä, niin, sitä on isomman näköinen. Joo, kyllä. Se sulle muuta. Se on ihan paikalla, että on tällainen paikka, että tulee ja tuo kotinurkille. Eihän tässä eläkeukkoina ei ole oikein mikään, että on moporin kanssa ajelee, niin tässä saa. Että vaikka se on ehkä hiukan hinnakkaampaa, mutta kuitenkin kun lasketaan taas mitä matkattakin tuonne Hirvensalmelle ja Otavaan, niin kuitenkin kannattavaa käydä tässä. Että minä nostan hattua näille tällaisille, kun ne jaksaa pitää tätä yllä. No niin, tässä vaan mopolla mennään sitten. Niin no, nyt on viime vuosina pitänyt mennä siihen, että yritetty palvelulla kilpailla, että meillä esimerkiksi minun autossa minä itse pakkaan kassiin kaikkien tavarat, nostan ulos, kannan sisälle asti, jos tarve vaatii. Ja jos rahapussini vielä antaa mulle, niin minä otan rahat sieltä ja panen rahapussin sinne kassiin ja nostan ulos. Sillä yritetään nyt tätä tarjousta korvata, mitä meillä ei ole muita näitä hirmuisia tarjouksia. Vanhemmat ihmiset, ne ymmärtää sen, että kun ajetaan kotiportille ja kannetaan tosissaan tavarat sisälle ja pakataan kassiin, jos on sanonut tuolla isossa kassajonossa, niin siellä ei kukaan, jos ei liukuhihnalta kerkit ottaa tavaroitaan poikkeen, ne jäävät siihen, mutta meillä ne pakataan suoraan kassiin, että asiakas ei tarvitse vaivautua yhtään muuta kuin sen maksutoimitukseen. Ja kyllähän nyt jo polttoaineen hintakin on siinä mielessä jo kallista, että jos lähtee tuolta 60 kilometrin päästä hakemaan muutamaa hiivapakettia kentäkylälle, tulee hintoa silläkin.
Vain uskoin, että ainiaan meille Kuutamo luo kultiaan, että toisiamme tavataan luona vanhan veräjän. Silloin luulimme kai molemmat, että päättymättä jatkuvat hetket onnelliset ihanat luona vanhan veräjän. Mut vuodet ne vaihtui, haaveemme haihtui pois niin kuin ois se hurmaa vaan öisen maan tai taikaa yön tähtivyön. Jos toivoa saisin, niin haluaisin, kun muistat mun. Ja jos myös on lohduton sun eessäs tie, niin se vie taas kaipaamaan uudelleen aikaa. No se on semmoinen kello, mulla kun ei ole kello itsellänkään ranteessa ollut ennen moneen vuoteen, minä aina naaran asiakkaille, kun menen pysäkille, kun sanoo, että tulit aikataulun mukaan melkein, niin minä katson sieltä lapusta, minä no niinpä saisin tullakin, että siellähän se seisoo samalla tavalla, että nyt pitää ollakin pysäkillä jo. Se on sitähän se on kaikkein pahimpia puolia on, että kun se on niin kellonajan mukaan pitää kulkea, että siinä pientä ressiä pitää, että minkälainen keli on ja miten paljon asiakkaita ja muuta, että yrittää kestää niillä minuuttiluvuilla, kun on aikataulut laitettuna tuonne, mutta kyllä nykyisin on päässyt jo siihen, että ei ennen, jos ei satu haveri, että autolle mitään tullut, että kyllä se melkein 4-5 minuutin tarkkuudella ajetaan, että ei ole suurempia reppeimiä nyt viime vuosina ennen tullut. Siinä ja niin. Seitsemän 70. 2, 4, 6, tossa. Kiitos. 30 senttiä. Noin. Kiitti. Sä kävit 3 päivän reissussa, minä kävin 4 päivän. 4 päivän. Ajot sä bussilla Tallinnaan? Niin bussilla. Bussi oli mukana. Niin. Kyllä saa linja-autokyytiä toista 1000 kilometriä. Eikö tullut niin? Yhteensä. Niin, kun se tuli. 2 päivää melkein mä siinä linja-autossa. No niin, kyllä. Sitten Pärnussa välillä siinä syömässä. Joo, Pärnussa oltiin siinä pysähdytty ja se oikein tori, kun se on katettu rakennus semmoinen. Olit sä Jurmalassa? Ei myö, ei lähtenyt Jurmalaan, mutta siellä käy osaporukassa kävi. Että kun se kaupunkikierros oli maksettu täältä käsiltä, se ei Jurmalaan esiin kuulunut. Lyötiin hytty kerran yhteen, mukavalta tuntui niin. Vaan on vuodet nuo menneet, saaneet vien on nuo kesäasukkaat niin kuin eteläsuomalaiset aina kun ne kyselöi sitä ja sitä, että onko ja kun kaikkea löytyy, niin ne ovat kyllä hirveän yllättyneet, että miten paljon voi olla. Ja nyt on vielä tullut semmoisia tilanteita, kun nyt nuo isot ketjuthan männöö semmoisia, niillä on tavaravalikomat semmoisia, että mitä ei kaikkia ole, niin kauppa-autosta löytyy aina semmoisia erikoisia, että mitä ei kuulemma löydy tuolta isosta kaupusta. Että, ja tilauksen perusteella, kun tukussa käydään, niin myös sieltä otetaan sitä kaikkea, mitä joku kysyy, vaikka ei sinä kerran tarvitsekaan, mutta sitten joskus kun se tulee käymään, niin se tavara on siellä odottamassa ja sillä tavalla tavaravalikoima on lisääntynä tämän pienemmän tavaran semmoinen, mitä tarvitsee tilauksesta. On toimitettuna ajopelistä ihan polkupyöristä, lumikolista, moottorisahojakin myytiin ja sitten vaatepuolta on myytynä tai toimitetaan tilauksesta housuja, paitoja, papparaisille, sänkypeittejä, tyynöjä, kaiken näköistä tämmöistä. Tässä muutama viikko sitten niin Katiskan niiden lankoa pyydettiin tuomaan toi mallilangan mukaan. No, piti rautakaupasta käydä ehtimässä ja asiakas oli tyytyväinen. Joka kerran sun naurusta saipui, hiljainen on kylätie, jolla ennen sun laulusi kaipui. No kyllä se on niille
just niille vanhemmille ihmisille se on elintärkeä ja siellä on nyt monella kylällä on semmoisia, nyt viikko sitten keskiviikkona yksi emäntä haastoi, niillä on kaupungissa osake ollut monta vuotta jo, että se on puhunut silloin, kun herkii kauppa-auto kulkemassa, tai sanoo aina, että pakarinen herkii kulkemassa, että silloin hyö muuttaa kaupunkiin talveksi, niin se nyt se sitä ei ole huosto, että hyö kalustavat sitä kaupunkiasuntonsa huonetta siellä jo. Mutta minä sanon elkein vielä, että en minä vielä lopeta, että ei sinne vielä tarvitse lähteä, että jo rupeaa varaltaan niitä kalustelemaan, että sitten muuttavat kaupunkiin, kun siellä ei kulje linja-autot, ei kulje mitään yleisiä kulkuneuvoja ja sitten kun mennään ikkeen tulee vanhemmille joutuu jo toiselta otetaan jo korttikin pois, vaan ne jää sitten ihan tosissaan, sen varassa on se elintarvikeosasto ja muuta, että ei siinä. Eron hetki on kaunis minun muistella näin. Monet vaikeat vuodet vaikka jäljellä päin. Sanat huultesin muistan, sanat muutamat vaan. Kaunis retki, eron hetki, kaunis kaipuussaan. Eron hetki on kaunis, kuten rakkauskin, jota tunsimme muinoin päivin onnellisin. Eron hetki on kaunis, siitä muistoni on. Kuulas kirkas varjoton. Mutta kyllähän tämä tuntuu, että tämä hetken tilanne, että kyllähän se saattaa olla, että niitä, jos nyt ei valtiovalta enemmän rupea vielä, kyllä se nyt yrittää vähän jo niin kuin auttaa, mutta se on vielä liian vähän, että huomaako ne sitten liian myöhään, kun ne kerkii loppumaan, että ennen kuin avustuksia tulee, että se kerkii loppua koko systeemi. Maahan menneen rakkauden, muistan silloin eron hetken, kaipauksen kauneuden. Se on muutettava kylälle asumaan sitten kaupan viereen. Ikää tulee 4-80 jo, niin ei jaksa kävellä enää tuonne kilometrin päähän. Kuule, silloin tässä ollaankin tietämässä, miten silloin tehdään kauppaa. Mitä siinä silloin, niin. autot, kun se menee vaan? No niin, mutta jos se on kelle auto vaan. No on sinulla. No on mulla, mutta jos muistakin tulee vanha, niin jos tulee ja ei pysty autolla ajamaan, niin silloin kävi hullusti. Ja tämä on mukava mies ollut, eikö se ollut tämä autokuljettaja? On. Tämä on kansanpalvelija oikein. Tällainen se pitää mies ollakin. Kyllä se näin on. No kyllä se varmasti alkaa olla nyt ainakin niin kuin meikäläisen kohdalla, että ei ennen monta vuotta jää. Nyt on semmoinen asia, kun kohta täyttyy kansaneläkeikä, niin tuolla Hirvesalmen Heikin kotissa siellä on ne vanhat mummot jo ollut huolissaan jo toista vuotta sitten, että kuka tullaan jatkamaan, kun minä täytän 65, että eihän minä ennen sitten tule ollenkaan, että ei nähtävästi ne tykkää, että sitä saa ennen olla töissäkään, että kun tullaan kansaneläkeikään, niin kaikki huoli niillekin pitää olla, mutta mukavahan se on kuulla semmoista palautetta, että kun kohta kuljen viime tien, ei siltä välty kukaan, niin pollen siitä varma lie, mä tahdon ottaa mukaan. Et polle sitten siellä saa, jo taivaan kaura rouskuttaa, niin pollen kanssa reissun teen. Mä kyytin viimeisen, mä kyytin viimeisen. No meillä ei ainakaan perhepiirissä ole jatkajaa, ei kummankaan puolella, että kyllä se sitten vieraalle joutuisi menemään. Kalustokki alkaa olla jo kohta siinä iässä, että ei sitä ennen monta vuotta voi sitä parsia. Että se on 2,5 miljoonaa vanhassa rahassa maksaa uusi auto, niin kuka semmoisen rahan pannoisi siihen.
Vaikka kyllä mulla haave on ollut minä olen kaikille haastanut, jos minä lotossa saisin täysosuman vielä, niin minä ostaisin vielä uuden kauppa-auton ja ajasin sitten vielä 1 tai 2 vuotta, herastelisin sillä, että olisi hieno ajoa uudella autolla, mutta ei se toinen ei varmaan toteudu ennen.